Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Meidän yhteiskunnasta kertoo aika paljon se, miten me kohdellaan niitä, ketkä on tässä meidän yhteiskunnassa heikoimmassa asemassa. Ja sen takia mä haluaisin kertoa, kun mä kävin sunnuntaina Hollywood Vampiresin keikalla, ja miten mä näin siellä, miten vammaisia kohdeltiin. Olen itse yksi heistä. Pääsin rollaattorilla eturiviin, mutta se ei ole tietenkään kaikille mahdollista, ja mulla oli ystäviä auttamassa. Yksin se ei onnistuisi. Ja tällaisilla rockikonserteilla on kuitenkin sellainen mahdollisuus toimia yhteiskunnallisina vaikuttajina ja normalisoida sitä, miten vammaiset näkyy meillä katukuvassa tai rockikonserteissa. Joka maassa ne ei näy. Kyllä se kertoo aika paljon aina siitä yhteiskunnasta. Siellä oli harmillisesti sijoitettu nämä vammaisten korokkeet, mihin pääsee esimerkiksi pyörätuolilla, niin ihan sinne vessojen viereen. Ja se on hyvä, että tämä invavessa on siinä vieressä, mutta siinä oli siis kaikki vessat. Ja sen lisäksi ne maksoi 20 euroa enemmän, kun se oli siellä priorityalueella. Että ei silleen kovin tasa-arvosta. Mä oon nähnyt aika monilla paikoilla, ne on silleen siellä keskellä, jotta kaikki pääsee yhdenvertaisesti niin kuin nauttiin siitä keikasta. Alice Cooper heitti kävelykeppinsä, sen mä olisin kovasti halunnut, mutta ihan siihen tämä yhdenvertaisuus ei nyt millään riitä, että en kyennyt hyppiin perään. Olisin halunnut, mutta oli silti tosi kivaa. Ja toivottavasti ensi kesänä ette näe muilla konserttipaikoilla tällaisia tilanteita.